Oripääsähkön pregame ja Niko Julin valmistava harjoitus alkamassa ennen seuraavaa kohtaamista. Nopeasti palataan vähän viikonloppuun, miltä ensimmäiset harkkapelit tuntui ulkokentällä. No, mukavaa oli ainakin päästä pelaamaan taas ulos pitkästä aikaa. Kelit oli hienot ja mutta jos peliin mennään, niin siinä oli vielä vähän tekemistä. Oli kaksi peliä siinä lauantai. Toinen oli aikaisin aamulla ja toinen oli vähän sit myöhempään iltapäivällä. Niin siinä oli aika pitkä päivä. Niin sanotaan nyt niin, että siinä toisessa pelissä jo huomasi, että pitkä päivä, niin ei ihan ehkä fokus enää pysynyt kasassa siinä toisessa pelissä. Mutta siinä oli paljon hyviä juttuja ja sitten onneksi oli harkkapeli, että oli paljon huonojakin juttuja, että niistä päästään nyt kehittämään. Niin nyt tosiaan sitten tahko keskiviikkona, että ei varmaan ainakaan vastus helppone tässä. Mimmosilla ajatuksilla keskiviikon ottelu? No, vaikka nyt ennakkosuosikkina lähdetään, niin yritetään nyt pitää silti sillä, että ei ihan takki auki lähettäisi. Niin. No ei vaan. Kova on vastus. Siinä nyt tulee vähän erilaisia sit haasteita siihen peliin. Kun ei tosiaan lähetä ihan ennakkosuosikkina siihen, niin pelijohdolla on varmaan jotain sisäpeliä ja jotain tiettyjä näkemyksiä, mitä siinä lähdetään sit, minkä kautta sitä pelaamaan. Ja ulkopelille se on hyvä haaste. Siellä on kovia lyöjäpuolen miehiä ja nopea jäteny ja niin kuin Suomen kärkitaso pelimiehiä joka osa-alueella, niin jos siellä nyt ulkopeliä pystytään pelaamaan niin kuin hyvällä tasolla, niin se kertoo siitä, että ollaan sit oikealla suunnalla ainakin sen osalta. Sisäpelistä en tosiaan tiedä, millä ajatuksen siihen lähdetään, mutta lähdetään haastamaan. Ja tosiaan tahkopeli myös striimataan ja toivottavasti tämä Oripään sähkön pregame pyörähtää siinä sitten ennen pelin alkua, niin heitä nyt kotikatsojille sitten vielä tärppiä, että ketä palloilijoista kannattaa seurata. En tiedä, Tommi Malinen palaa vissiinkin taas kokoonpanoon tuossa viikonloppuun mies ei ollut paikalla, niin hän on varmasti intoa täynnä ja paikan tulle lyö varmasti pinnon ja jompikumpi näistä meidän lukkareista todennäköisesti pistää ainakin sieltä metuun tai kore rintataskus, niin heitä kannattaa seurata mun mielestä. Kiitoksia. Kiitos.